No niin, joo, mennään tänne, tänne, tässä, tässä vielä, tässä, niin tuli, juu, tää aamu tai yö, miten tää nyt jatkuu tässä, ja mun oli pakko, sit mä ajattelin, että mä halusin vielä tehdä videon tässä vielä, ja sitten mä muistin itselle, että mullahan on yksi erittäin helvi peli, jota mä haluan vielä niin kuin tähän näyttää. Mä en ole pelannut sitä pitkään aikaan, en ole pelannut pitkään aikaan sitä. Mutta mä en voi tehdä siitä pelivideoa, ettei tule. Kun ei vaan nyt voi. Mä voin näyttää, että mistä pelistä. Ja voin sanoa, että kun mä pelaan tätä peliä pelaa jonkun aikaa, Juman kautta, kun lähtee läskit liikkuu, niin saatanasti, jos joku väittää, että nyt se ei taas liiku mihinkään, nyt se on siellä kotona niin saatanasti, eikä liiku missään, niin kun mä tätä peliä pelaan tarpeeksi kauan, niin kyllä läskit lähtee liikenteeseen ihan, voin sanoa, että 100% läskit liikkuu ihan saatanasti, kun tätä pelaan. Kun tätä pelaan, mutta mä en voi tätä laittaa teille, kun ei vaan voi näyttää. Eli kun tätä pelaa niin perkeleesti, niin kyllä läskit liikkuu. Michael Jacksonin Wii U:n tanssipeliä, kun testaa ja pelailee, niin sen verran kun sitä pelailee, niin ai että kun läskit liikkuu. Jos joku väittää, että se vaan istuu tietokoneella eikä tee yhtään mitään eikä liiku mihkään, istuu vaan ja siinä vaan läskit vaan paisuu niin saatanasti. Mutta kun pelailee tarpeeksi kauan, niin tuntuu niin, että huhhuh, tässä on sellainen peli, että kyllä läskit saa kyytiä. Näin. Eli erittäin loistava, erittäin helmi. Voi kuunnella hyvää musiikkia ja voi tanssia saatana, voi koittaa niitä liikkeitä mennä niin perkeleesti ja saada tähti eteenpäin. Tätä kun pelailee, niin tietää liikkuneensa tarpeeksi. Tai sitten pelataan sitten sitä NHL Flapshottiakin, niin tiedetään liikkuneensa. Tai sitten, jos ei se riitä, niin sitten pelaillaan PS2 Guitar Hero 3 tai sitten sitä 80-lukua, tai sitten, onko se nyt vitonen? Näin. Eli tätä mä ajattelin testata tai pelailla tässä nyt viimeistään sunnuntaina, tai ei ehkä aikaisemminkin pitkästä aikaa tätä. Tää on niin erittäin helmi. Tää peli, oliko tää nyt silloin kun mä ostin Wii U:n, niin oliko tää mun niitä ensimmäisiä pelejä tämä? Mä en oo hetkeen pelannut tätä. Tätä olisi pitänyt joulunakin pelata, mutta mä en oo nyt pelannut moneen hetkeen. Ai että, kun mä ootan innolla, kun mä pääsen tätä pelaan semmoset. Mä ajattelin pelata semmoset. Sanotaan nyt pari tuntia, kun tanssii ja pelailee tätä peliä. Tätä voi pelata kaksin tai monenkin kanssa. Mut yksinkin, kun sitä yrittää pelata, niin se on tehokasta. Tiedetään, että ainakin läskit liikkuu niin saatanasti. Ei tässä sen kummempaa, että oli vaan pakko tulla päteen, ettei kaikki sitä ihmettele, että mikä on nyt, kun on käyty ulkona, mutta sitten taas ei käydä ulkona. Eikä muutenkaan liikuta mihinkään. Sitten ihmettelen, että mistä se nyt johtuu, kun istutaan naama turpeessa siellä tietokoneella eikä tehdä yhtään mitään. Niin kyllä läskit saa kyytiä, kun tätä pelaa. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä tähän.